Спасибо за представление. Сей, сей, хлопець, покажи мене. На екрані йдуть субтитри. Ми так, де, де? Minun rakennuslaudallani tarvitsen sen taloani varten. Hieman lainasimme sitä. Muuteikko? Minkä pituiset verhot me tarvitsemme? Sopivan? Ei minäkin sanoin. Selvä. Kiitos, Muuteikko. Nyt voin auttaa sinua. Mene leikkaamaan verhot. Minä voin katsomaan. Odottakaa! En saa viimeistä lauttaa paikalleen ilman apua. Odottakaa! He menivät jo. Isä! Miten talon rakennus kehittyy? Vielä on vähän kesken. Autatko minua laittamaan tämän paikan? Niin. Mikä on sinun suunnitelma?